Moi. Palataan tähän akkuasiaan taas vaihteeksi. Tämä on nyt tämä akku, mikä oli sen napasuuden vaihtanut. Tuo toinen on tuolla. Siinä oli napajännite 12.76 nyt, kun se ei ole 3 päivään ollut laturissa. Tämä on ollut nyt 2 päivää tässä näin ilman, ettei se ollut lataukset. Se on ollut vaan niin kuin ihan lepotilas. Ja tämä näyttää nyt lepoja nyt 12.8. Niin ajattelin tässä seuraavaksi tämän akun kanssa tehdä niin, että sitä kuormitan tuosta jollain traktoristarttimoottorilla, kuluta sieltä virtaa ja hiukan katselen, kuinka kauan se kestää. Vaikka joku 30 sekuntia ja sitten taas flattaa ja muutaman kertaan tehdä se. Pienet kuormitukset ja lataus, kuormituslataus. Ennen kuin niitä alkaa tuon alliksen päälle nostaa, kun tarvitsee siellä konepelli yläpuolelta. Ensin nostaa takarenkaan päälle ja sitten konepellin päälle ja sieltä. Niin ne ei ole ihan kivaa vaihtaa tai pistää traktorin etukauhaan noita akut ja nostaa ne sillä konepellin päälle. Sekin nyt kun on siellä 2 metrissä vähän päälle. Niin. Mutta tämä nyt kuitenkin näyttää, että tämä nyt pitää virtansa niin lepojännite tosiaan toi 12.80. Ja nyt ollaan tiistaista, on ollut sunnuntai viimeksi latauksessa. Pari kertaa hetken aikaa silleen, että toi mun akkulaturi tämä näin, niin se toi noin niin 14.94 jännitteessä se katkaisee latauksen. Niin katsotaan mitä tästä tulee, mutta toistaiseksi siinä mielessä näyttää ihan positiivisen lupaavalta, että toi napajännite on nyt pysynyt tuossa 12.8, eilen se taisi olla 12.83 tai jotain semmoista. Mutta kun se nyt kuitenkin pysyy tuossa, että jos sieltä sitten vielä tulee sitä puhtia ulos, niin sittenhän kaikki on ihan kohtu ok. Et saapi nähdä, eiköhän tää tästä. Seurataan tilanne, mitä tästä tulee. Kyllä mä tästäkin sitten vielä infoon, kun kuormituksia ja jälleenlatauksia saan tehty. Että siellä käy oikein mieliset reaktiot siellä kennostoissa niin kumpaankin suuntaan, sekä purku- että lataussuuntaan muutamaa kertaa vielä. Niin. Sitten jos näyttää siltä, että se on ihan silleen tuo noin, niin että jos se nyt vaikka tuommoisen 30 sekuntia minuutinkin sietää ja starttia pyörittää, niin sittenhän siellä on virtaa ihan hyvin jo. Niin kuin sitä voimaakin. Ei pelkkää jännitys, vaan on myös ämpäreitä, eli ampereita. Mutta palaillaan tähän asiaan jossain vaiheessa taas myöhemmin. Muutama päivä tässä menee, kun mä noin vaikka kerran päivässä kuormitan, puran sitä ja sitten taas lataan ja seuraavan päivän uudestaan. Ja et kyllä tässä 3-4 päivää voi mennä vielä ennen kuin sitä voi ajatellakaan paikalle nostaa ja sitä loppulauselmaa tästä tehdään, mikä tästä sitten tulee. Tuleeko siitä vielä hengittävä kapine? Me palataan tähän. Ollaan kuulolla. Moi!